Shalalala, dum da. Shalalala, dum da. Shalalala, dum da. Shalalala, dum da. Ja, on ihan tavallinen maanantai-päivä. Mä chillaan välkkärillä eikä oo huolen häivää. Matikatunti alkaa kohta ja läksyt tekemättä. Mun meijäks stressaa, tuskin ne mua luokalle jättää huomamatta. Alan sit tyttöt askelailla, se on niin kaunis. Sen pitäis olla kiellettyä lailla. Kaisa on mua vuotta vanhempi, sekin kuuntelee räppiä. Kantaa mukana käppiä ja on vaan niin nätti, mut se seurustelee yhden makenkaan. Jos ei ois niin iso, voisin sitä vähän ojentaa. Pitäis Kaisaa siihen suuntaan vähän lykkää, et se tajuis, ettei se siitä oikeesti tykkää. Kun tyhjästä Kaisa ilmestyy mun eteen. Lähtis joskus vaik leffaa. No totta kai pikkuke. Se kun on tosi hyvä fiilis, mut ei ihan kahtaa. Kun makee jostain kesken kaiken paikalle pomahtaa. Pikkuke, mitä sä oikein teet? Pikkuke, tää peli ei vetele. Pikkuke, sä tiedät mitä tää seuraa. Pikkuke. Ja sit vaan tunnille musta silmä ja päätä jomottaa. Mä aion tää sille makelle vie jotakin kostaa. Sulla aikaa tehdä läksyt, mut ei pysty kelaa muuta kuin Kaisan suuri silmi ja täydellistä suuta. Mä saan se tytön vie iki omaksi ja sano makelle vaan, et voi huono faksi. Mä taidan jäädä venaa sitä koulun jälkeen. Kertoo tykäsit niin paljon, ettei oo mitään järkeä. Miten tyhmät näyttää meidän matikan maikka. Herma Raunio, jossain laitoksessa oston paikka. Luokkarit annetaan taululla kotitehtäviin tarkistaa. Onneksi mä istun täällä takapulpetissa. Ei se ees varmasti näe tänne asti, joten mä voin keskittyä kelva Kaisaa alasti. Otetaan takaa taululle pikkuke. Oliks me jotain läksyä, en mä tiennyt opee. Pikkuke, mitä sä oikein teet? Pikkuke, tää peli ei vetele. Pikkuke, sä tiedät mitä tää seuraa. Pikkuke. Ja, oli tunti jälkkäri ja vähän hämää, kun en pystynyt sanoo Kaisalle mitään tänään. Ei oo mitään tekemistä, tylsää himassa Mikko pakkaa. Armi pesää telkassa, miten vien sen leffaan, kun ei saa ees viikko rahaa. Koulusta oli soitettu, et vaan pelele jäten pahaa. Se on ihana tyttö, nyt on pakko jotain keksi. Vaikka make kuinka uhkais vetävänsä mua pleksiin. Mutsin säästöpossu, se vois esiin kaivaa. Ei se huomaa, jos vähän leffalippuihin sielt lainaa. Sielt saa helposti massii, kun voi veistä käyttää. Ja budjetti jo hetken päästä paremmalta näyttää. Pari kolikkoa vielä, niin hyvin riittää. Kiire mutsi tulee pian, kello käy jo 5. Sama hetkellä kun vika euro tippuu, mun matto-ovi aukee ja mutsi tosi vihaisesti kattoo. Pikkuke, mitä sä oikein teet? Pikkuke, tää peli ei vetele. Pikkuke, sä tiedät